Tasaisen rivi lähtee liikkeelle siinä niin. Ja Rakkolainen ja Rainio vetää aivan yhtä jaltaa siinä, mutta eipä jää saada keskitellä yhtään näistä kilpailijoista. Ja nyt taitaa olla niin, että siinä Rainio ottaa sen kärkipäivän otuun tänne Rakkolainen tulee nyt mukaan, mutta myöskin tämä keskitalo tulee mukavasti mukana. Sen sijaan kyllä Rainio tässä pitää huolta siitä, että mitä kärkipäivän alussa on käännetään loppusuoralle. Ja siinä hyvin tulee asteet on aivalle. Ja sitä voi tulee saada keskitoulun kaavasti kakkosena. Ja nyt nousee sitten myöskin tätä kolmesta vaara keskitoa siinä. Tärkeä jaksaa parhaiten genoa, jota kolmoittaa. Ja olisiko niin, että Hiirainio olisi kakkonen kolmesta?